No mutta hello! Hello! Meitsi alatko täällä istuttelee vähän kasveja? Mä siis kirsikoista otin niitten kivien sisältä siemeniä ja seuraavaksi sitten vielä omenasta. Ja katsotaan löytyisikö satsumasta ja kaikkea mitä mä tätä keksin, niin laitetaan kasvamaan vähän kokkilla, tuleeko niistä mitään. Niin ja tuolla on sitten avokadoakin, voisi laittaa avokadostakin sitten. En tiedä, lähteekö ne. Sillä ei ihan vetteen avokado. Ai miten? Silleen... Ai niinkö lasiin vaan vettä ja sinne? Eikö silleen, että... Ootapa, mä en ole ihan varma miten se menee, mutta... No luetaan netistä. Joo, eihän minä tästä kasvien kasvattamisesta mitään tiedä. Meillä on vaan täällä tämmöistä kaktus ja mehikasvimultaa. Tai jos teillä on jotakin viherpeukaloita siellä, niin kommentoikaa kaikkia kasvien kasvatusvinkkejä. Ja kaikkia mahdollista. Eikä laittaa vaan tämmösiin laseihin. Oho. Oho, no niin, nyt meni pöydällekin. Tätä multaa laitan tänne. Parvekkeelle laittaa sitä, eikä siihen pöydälle. Joo, mennään tuonne parvekkeelle, niin ei sotkeut tää kämppä. Joo, nyt ollaan vähän turvallisemmin oli sillä, kun ollaan täällä parvekkeelle. Mä luin kirsikosta jotakin, että niiden pitäis semmonen pakkaskausi ensin. Se on, että niin ne lähtee itämään, mutta testataan nyt. Ei meillä tässä mitään hävittävää kuitenkaan. Mistä ne vaan kaaja tästä, hentti. Kyllähän täällä on kuuma. Hyvänä aika, kun on kuuma. Kiitos, kun laitat kahvin termariin. No, olipas hyvä. Sitten täällä on myös kiiviä ja päärynää. Periaatteessa niistäkin voisi ottaa, mutta nyt mä en kyllä laitako vaan omenasta ja tuosta noita kirsikasiemeniä. En kyllä tiedä yhtään tästä. Tämä on tosi tämmöstä hakuammuntaa nyt tämä minun kasvien istuttaminen. Mutta pistetään nyt tänne vaan nämä. Voi laita niistä, jos joku lähti sitä mä. Sinne vähän kirtsikan siemeniä. Mä oon joskus nektariinista, mä muistan ottanut se kiven sisältä ne siemenet ja laittanut kasvaa, niin siitä kasvoi semmonen näin pitkä kasvi. Mut sitten mä olin jossain reissussa, niin se ehti kupsahtaa sillä väliin. Sorki. Minä olin ihan maansa myynyt, kun tultiin kotiin, jos oli kuollut. Sitten vähän lisää multaa sinne. Noin, sitten lähdetään hakemaan niitä omenaa siemeniä. Terve Lili, mitä sä siellä? Onko kuuma? Hyvä vaan, jaksaa kuoria. Joo, nyt mä otan tätä vettä ja lähden kastelemaan. Tuossa on hyvä tämmönen, oh, täällä onkin vettä. No niin, lähden kastelemaan. Oikeestihan mulla pitäisi olla, tiedätkö, se pitäisi olla tämmöisen pussissakin, se on semmoista kosteaa, mutta tuolla täällä parvekkeella auki, niin se on ihan... Niin joo, mekin laittaa tänne vähän vettä tähän toisinkin, missä ei ole vielä mitään. No ja sitten se kotottaa. Tää on niinkö kaakaata tekis, mutta vaan vähän enemmän kaakaajauhetta. Meitsi on kyllä kohta kauppaan, niin jos voinut kyllä ostaa jotakin perusmulta ja laittaa, mutta annetaan nyt olla noissa. Katsotaan mitä tulee. No niin, täällä on omppu pomppu. Otetaan tuota veitsi ja pilikotaan siihen. Maistuu vähän käynnellä. Joo, ollut siellä jääkaappilla. Joo, täällä tuli 6 siementä. Aika hyvin, kun tuota kirsikoita, kirsikankin siemeniä oli 6, mitä mä tuonne laitoin. Hyvin hirviä, kun tässä palloa oikeesti samaan tien tulee tänne parvekkeelle. Kattokaa Evalle tältä karkkia, kun meillä piti olla häät. Meillä oli kutsuttu 150. Mutta sitten tämän koronan takia niin meillä olikin semmoiset häät, että siellä oli vaan meidän vanhemmat kirkossa. Ei ketään muuta. Hei, kommentoikaa alun sitten, kun me jää häävideoa. Tai siis ei häävideo, vaan siis häistä semmoisen videon kerrotaan, minkälaiset meidän häät oli korona-aikana. Mitä tämmöisiä puuoksia täällä mulla on se jossain? Niin, olisikin muuten risti. Säästetään ristiä sinne. Näitä on niin paljon. Vois säästää. Mm. Hei, mutta sitten kun ollaan paljastettu, että kumpi meille tulee tyttö vai poika, niin mielellään otetaan nimiehdotuksia vastaan kommenteissa. Mm. Sitten. Sua nyt jo laittaa, kun laitetaan tätä vaan tietää, kumpi sieltä tulee, niin vähän hankalampi. Oo. Täältä löytyy lisääkin näitä. Hei, kertokaapa mulle, että miksikä, kun videota kun katsoo, niin sen pystyy laittaa paussille tästä välilyönnistä. Tälleen. Näin vaan. Niin miksi opettajat aina koulussa, niin miksi näkee, kun video on päällä, niin aina se pitää täältä näin laittaa tällainen. Oikein hittaasti, joilla liikuttaa tätä hirveä ja sitten tuosta laittaa se ja sitten tuosta päälle. Ja miksi se pitää aina tolla lailla tehdä? Kertokaa te, että onko tässä kuumuudessa mitään järkeä. Ei oo minun mielestä. Tai on siinä oikeesti. Mutta kattokaa missä ne pullot on. Kattokaa, eikö täällä ne? Ja siis meillä on täällä pullo jo kertynyt ihan hullua. Me saadaan noista oikeesti se kassat, että joutuu maksamaan meille, me käymään kaupassa ja ostaa ruokaostokset. Eikö niissä on Littin pulloja osa? Mutta Turkia, on tuolla Littin, neljä kassia. Littin pulloja voi pelattaa, mulla sitten tulla ruokaostokset pulloja vielä. Mutta siis, niin, kassat, että joutuu maksamaan meille, me käymään ruokaostoksilla. Joo. Lili, sinä saat nyt jäädä kotimieheksi tänne.
me käydään tosi nopeaa, niin ei tarvi sinua nyt lähteä mukaan. Lili, ei tarvi nyt lähteä. Kuulitko, sun et mieti, sun ei tarvi nyt lähteä. Onko kiva, kun ei tarvi nyt lähteä? Pistä 5, jos on kiva, että ei tarvi nyt lähteä. Häh, pistä 5. Pistä 5! Hyvä. Kattokaa, mitä hienot sukat mä löysin. Missä on minun aurinkolasit? Hei hei, missä te ootte? Hei kultsi mussukka, tuuppa tänne nyt, jos mä en piilosta. Missä ne on? Missä minun aurinkolasit? Tiedätkö? Surkia. Onko niiden auto? En usko. Kyllä me käytti jostakin. Mulla on mun aurinkolasia. No joo, ehkä naatus. Kato Lili, mikä herkuun saat, kun me lähetään. Siitä saattaa. Oot kiltisti sitten. Ota kokonaan se suu. Ota suuhun. Ota suusi. Siinä on kinkkua sisässä. Ota suu. No niin, heppa. Mitenhän me saadaan nämä mukaan, kun ne on niin paljon niitä pulloja? Tätä se on tämä opiskelijaelämä, yhtä pullojen keräämistä. Ihan on vaan meidän omia pulloja koko tämän. Ihan on vaan meidän omia pulloja koko tämän täällä asumisen ajalta. Että ei ole vaan palautettu koskaan näitä. Nyt palautetaan. Kattokaa, onko tuo normaali, että tuo tupakkatumppi kumpi savuttaa tuolla lailla. Kattokaa, se tuntuu, että se niinku pallaa ja... Eikö se sammu sitten, kun ne on kaikki palannut sieltä kokonaan? Joo. Sitten kun tullaan takaisin kaupasta, niin pallaako tuo roskista sama? Mä itse ei ole vielä tottunut kävelemään tuommoista Eeva-vauhtia, kun... Mä oon aina mun normaali kävelyvauhti on ollut puolet nopeampi kuin Eevalla koskaan. Nyt se on vielä raskaana, niin se kävelee vielä hitaampaa, niin ei tästä tuu mitään. Jee, aurinkolasit löytyy ja tätä autosta ei ole missään kulloja. Päästä tänne Kuomeen. Tää on niinku ruottalainen saapa tää aurinko. Jotenkin tuntuu sille niinku lauteet olis lakaatu tätä. Nää on ihan niinku hullun kuumat. Ja lakaatu. Joo, eiköhän tällä tehdä tämän päivän ostokset. Melkein 30. 25 euroa aika lailla. Surkea, kun loppu akkukamerasta. Olisi tullut siellä kaupassa sika hyvää kontenttia, mutta loppu akku sitten. Mutta siis olipa kallis kauppareissa, kun sen kuiti, se pallonpalautuskuitin jälkeenkin, niin vielä yli 20 ja maksettavaa. Että... Joo, mutta meikä nyt käytiin hakkeen vähän multaa tuolta ja ollaan pistetty melkein koko pihan nurmi täällä uusiksi. Meikä tuli käymään täällä, niin nurmikko lähti. Myytiin nurmikko, tuo siirtonurmia. Siinä on läjä. No läppä oli, ei me oikeasti sitä myyty. Katsotaan mitä Lili sanoo, kun mä tuun kotiin. Lili! Kuka tuli? Lili! Eikö ne oo täällä kotoa? Siellä, hei! Eläpissaa. Ei tullu nyt ilopisu, jee. Kato, sillä oli tulossa, että se lähti ehkä karkuun, ettei tuu. Hyvä Lili. Joo, eiköhän tää video ala ole tässä. Kiitos, jos katsoitte, muistakaa tilata kanavaa ja painaa peukkaa vielä. Ei, kato, tuli sitten... sillä pissat tuohon. Oho, tuli sillä vähän, joo. Mutta no niin, mä oon siinä vaan pissoja ja nähdään seuraavassa videossa sitten. Moikka moi! Älä pissaa mun päälle!